Aina on niitä, jotka ei maksa laskua. Joo. Se on ihan selvä. Joo, kyllä. Niin sen takia minä sitten tein tällaisia ratkaisuja, että just 240 per hoito ja sitten tosiaan kaksi viimeistä ilmasta. Ja sama juttu oli transion hoidossa. Eli nyt minä tein sitten ihan tälleen silloin loppujalla nyt keväällä, että minulla oli 80 per hoito. Kaikki oli sidos mikä tahansa, niin 80. Ja niitä saatoin tehdä kaksi sidosta silleen peräkkäin. Niin, no sitten se olisi 160. Tehtiin esimerkiksi sille, että tehtiin vatsasidos ensin ja sitten asiakas käännettiin nurin sen jälkeen, kun se oli se vatsa hoidettu ja laitettiin pehmeä resia. No mitä se maksoi sitten? Eli se tuli sitten semmoinen 160 kertaa. Niin, mikä on niin on. Ainakin se oli, joko se oli sitten se kuva niin kuin paranneltu tai jotain, mutta siinä kaula-aluekin oli kyllä niin hyvän näköinen, että tälle on täytynyt tehdä, että jos nainen on 50, niin siinä täytyy jo alkaa näkymään kaulaa. Eppu Lohto, sen on kirjoittanut Stephen King vuonna 77. Tämä on suomennettu vuonna 85 Suomessa. Ja tästä on myös tehty elokuva, niin kuin monista muistakin Kingin kirjoista. Nyt minä tästä kohdasta vähän kerrottaisin. Mun piti ottaa kirja teille mukaan tähän, mutta tietysti se ei ole unohtu. Mutta saisin teidät innostumaan enemmän tästä kirjasta lukemaan sen, mulla ei olisi mitään näytettä siinä. Tämä kirja kertoo tuollaisesta kuin Jack Torrance-nimisestä miehestä. Se palkataan sellaiseen Overlook-nimiseen hotelliin niin kuin talomieheksi, että se pitää sitten talviajan kunnossa ja lämpimään ja tolleen. Se hotelli on rakennettu 1907-1909, että se on aika vanha hotelli. Se entinen talomies, kuka siinä oli ollut töissä, kuka oli palkattu sinne töihin, oli ollut juoppo. Ja se oli sitten surmannut vaimonsa ja kaksi pientä tytärtä siellä hotellissa. Ja tämä Jack Torrancella on myös ollut alkoholiongelmia joskus. Ja nyt tämä alkoi ottaa myös vaimonsa Wendy ja poikansa Danielin sinne mukaan. Et ne on sitten siellä hotellissa täydellisessä eristyksessä. Sieltä on 60 kilometriä lähimpää kauppaa ja kaupunkiin yleensä. Ja ne on loka-marraskuun vaihteesta huhtikuuhun asti on tiet tukossa, kun se tulee niin paljon lunta, että ne on sen puoli vuotta suurin piirtein ihan totaalisessa eristyksessä. No puhelimet ja nämä tietysti siellä on ja tolleen, mutta tietysti ne nyt hajoaa ja tolleen menee linjat poikki, että ne on ihan eristyksessä. Ja tämä Jack niin aikoo kirjoittaa kirjaa siellä samalla, että sillä olisi hyvää aikaa ja rauhaa tehdä sitä kirjaa, mitä se haluaa, ettei ainakaan ollut ihmiset häiritsemässä. Samalla se käy tietysti sellaista mielen taistelua ja henkistä taistelua, että kestääkö sen eristyksen ainoastaan vaimonsa ja poikansa kanssa. Ja sitten se alkaa, no tietysti kaikki menee aluksi ihan hyvin ja ei ole mitään ongelmia. Ja sitten alkaa, kun on ihan eristyksessä, ei ulkomaailma enää ollenkaan, ja alkaa päässä heittämään, alkaa näkee kaikenlaisia näkyjä. Ne ei välttämättä ole näkyjä, että kirja jättää silleen lukijan varaa sen, että se näkee ihan täyden ravintolan, missä on porukkaa ryppäämässä, se saa viinaa ja humaltuu. Ja sitten sen pihalla on rakennettu pensaista sellaisia leijonia ja kaikenlaisia eläimiä. Ja ne kiusaa tätä poikaa silleen, että kun se menee ulos leikkimään, niin leijona hyökkää kimppuun ja tolleen käy raatelee. Pääsee karkuun, kattoo taakse kuitenkin, niin ne ei ole kokkaan tullut kimppuun. Se jättää niin kuin ihan lukijan varaton. Että onko se mielikuvituksen tuotetta vai elääkö ne. Ne surmatut lapset ja se vaimohan siellä hotellissa kummittelee ja pelottelee näitä ihmisiä. Tämä Jack, se alkaa sekoamaan siellä ja rupeaa riahumaan. Ja niitä piti kertoa sitten jo lukemaan. Ja mitä siellä loppujen lopuksi käy. Sehän on sitten niin mitä mielenkiintoa lukee kirjaa. Elokuvassa sitten tämä Jack Nicholson teki aika hyvä rooli. Onko se ihan uusi filmi? Ei. Milloin on tehty se filmi? Se filmi on muistaakseni tehty 70-luvun lopussa. 80-luvun niin, no se ei ole nyt enää sitten ollut tässä, kun se, meidän se tuli viime vuonna, se tuli taas tulla maanantaina elokuun kolmosen. Mikä se nimi? Hohto. Hohto.
jos mä tarvitsen tarpeeksi myöhään, niin sitten ei ole jakson katto. Ja Kingin kuvat on kyllä aika rajoja. Ja minä jostain Kingin on ollut kaulupirjoilla tuolleen kuinkaaksi. Mutta kuulostaa, että toi kuulosti ihan mukavalta. On, minusta on ihan, minä olen pari kertaa lukenut sen. Minusta on ihan hyvä kirja. Miten se päättyy? Elokuva ja kirja päättyy ihan eri tavalla. Et minusta on parempi kirjana kuin elokuva. Yleensä Kingin kirjoittavat kirjat ne on parempi kirjana kuin elokuva. Seuraava kerta sähkysi se lapsilta siitä sitten. Joo, lapsella on mitä elokuvassa ei ole, niin tässä kirjassa sillä on sellaisia telepaattisia kykyjä. Että kuka pystyy pistämään niille haamoille vähän hanttiin, kun ne haluaa. Ne haamut, niin kuin, että Jack tappaa sen pojan, kun se pienen pojalla on niin vahva toi tahto, että se pystyy vastustamaan näitä, että sen pitäisi sen isän tappaa oma poikansa. Ja sitten se saa kaikkea viinaa ja kaikkea tuolla, niin kuin, että sitten sillä äijälaukas menee yli. Että se käy siinäkin sellaista taistelua, että ne saa sen riivattua, että tappaa oman poikansa, mutta kuitenkin sen sisimmässä sanotaan, että se on väärin. Sen käy sitten sellaista taistelua. Ja sitten tämä pojalla on tässä kirjassa sellainen telepaattinen kyky, että se pystyy sen yhden miehen hälyttämään apua. Ja ajatusten voima ihan toisen mantereen tulee auttamaan. Ja elokuvassa se neikeri kuolee, se mies, että se on, kuka tulee apua, että se tarvittaa kirveä sitä. Tässä kirjassa ei ole sellaista. Lukekaa, ihan hyvä kirja. Miten mieltä se on Kingistä yleensäkin, koska Kingitähän on tämän tyyppistä, että se on aika henkisesti, jotenkin henkisesti välillä tuntuu, että se on sairasta. On. Sairastakin, mutta onko se sun mielestä sairasta vai onko se niinku osaksi todella käyttää sitä? Minusta Kingi on hyvä kirjailija, mutta täytyy myöntää, että olen lukenut aika monta Kingin kirjoja, että siellä on useasti ihan, siis sanotaan ihan sadistisen sairas tekstiä. Että kun tuossa on yksi sydänyö, missä on neljä pienempää tarinaa, tai no ainakin pari sataa sivua siitä tarinaa. Sellainen kirjastopoliisi on esimerkiksi siinä, kun pien poika tulee tuomaan kirjoja kirjastoon, mitkä on myöhässä, niin kirjastopoliisi rankaisee pusikossa vähän sairaalla tavalla. Se on kirjoittanut ihan silleen, että pian poika tunsi, kuinka iso kova meni sisään ja ulos. Niin, se on hirveän härsyttävä. Joo, että on monessa kirjassa silloin tuolla. Mutta Kingihän on kirjoittanut myös lastenkirjoja. Siis ihan satukirjoja. Esimerkiksi Lohikäärmeen silloin, että minä luken senkin, että se on ihan hyvä, vaikka siellä on kuninkaita ja prinssejä. Se on ihan lastenkirja tuolla satukirja. Että se on minusta kirjoittanut kanskirjoja. Ja sitten se on kirjoittanut aikaisemmin salanimelläkin. Mitä se on? Ei se Sorry. Iso H.
kemiallisia merkkejä. Joo. Ja joo. Ja sitten se kontra lähtää sinne. Ja ykkönen koko, nyt tällä kertaa sitten palataan kahdeksan. Numero 2. Tuoli oikealla. Iso O. Ja kirjoitetaan on vesi. Sitten saat jatkaa. Sitten siellä on näitä erilaisia tekstinkompoja. Tästä voitte ottaa vähän eteenpäin. Vähän eteenpäin. Kirjoittaa mitä haluat sinne. Kirjoittaa sitä nyt ensin toi E2 vai tästä? No ei se. Se voi suoraan valita sen tiedon. Eli kontrolloida kasi taas. Hän on Anne. Moi Anne. Moi moi. Tuo lukee ihan selvästi. Control F8. Tähän se on nyt tässä näin. Pirjo kirjoittelee. Mm-hmm. Tässä nyt vähän niin kuin harjoitellaan. Menee päin drinkkalaa koko harjoittelu. Mennään näin, että voisi väreä. Tai mitä? Joo. Vähän on nyt on onkeellista. Ja Matilla sujuu. Sujuu. Mitäs tuo nyt painaa tää? Vielä meidän sika. Meillä sika vai meidän sika? Meidän. Juhalla taas meillä on tärkeät asiakirjat. Joo. Mikä nappala? Miten tämä alleviivaa? Tuu sinuhan joka. Niin. Tässä on Anneli. Moikka, tämä on moikka kameralla. Moi moi. Ja tässä on Heli. Moi. No siinä nyt ei paljon eroa ole. Tuossa ainakin näytetään, on melko tarkkaan. Joo. Kaksi on suoraan alleviivaa. Sitten varmaan pitää kirjoittaa nolla. Niin päin mennä seis. Nyt ei passa kattoa, tulee kauheasti. Ai se tulee samalla.